Moi. En mies tiennyt, että täällä on mikään mahdollista ennen tätä projektia, koska mä oon asunut 42 vuotta täällä ja mä oon ollut sitä mieltä, että täällä ei ole yhtään mitään. Kiitos, Jaska, kun minusta on niin hienoa olla tässä, kun minä olen katsonut kaikki jaksot nauhalta ja minä osaan kaikki sanat ulkoa. Minä fanitan tätä ohjelmaa. Minä olen niin hirveä puttausfani. Minä ihan kympillä fanitan tätä ohjelmaa. Minä aina toivon, että jos vaan pääsis tänne siun viereen. Ja nyt tässä minä seison tässä siun vieressä ja sinä olet siinä. Minä tässä meillä on ketään väliä. En mie siitä tiedä, mut sit mun just mieleen, jotka tästä kun mennään torilta, niin sinne tulee justiin silloin kaikenlaista hötkyyliä ja huntoja. On ukko, on akko, on pitkä, on pätkä. Kaik männeekö hengihäs. Niin. Kysy 02. Kissi tulee kalla. Jaha, tässä vissi on komppaniapäällikkö. Me tultiin täällä täydennysmiehiä. Vissihän majoro soittanut, että me tullaan. Tuossa noita paperoja. Jaha, te olette alikersantti. No niinhän mi oon. Talvisvaa syö antoit natsa. Syytä mien tiiä pahaa, kun on kenellekään tehty. Mut kuule siellä luuta. Se järjestä meidät suvetassukan samaan ryhmään. Me ollaan hänen kanssa naapurmiehiä talvisvaasta saakka oltiin yhteen.